Heippa kaikille. Me ollaan täällä meidän uuden asunnon keittiössä. Ja mulla on tänään vapaa päivä. Mä oon tässä tein lihapullia ja siellä näkyy meidän taulukokoelma. Samat taulut, ihan kaikki samat huonekalut ja taulut ja systeemit. Siirty vaan tänne uuteen kotiin. Mun on tarkoitus tehdä semmonen uuden kodin esittelyvideo. Mä luulen, että se voisi olla vaikka sit seuraava. Et nyt mulla tuli semmonen inspiraatio, että mä aloitan nyt ihan tämmösen perusvlogin pitkästä aikaa. Tossa oli muuttohässäkkää ja hautajaisjärjestelyjä ja ihan liikaa kaikkea juttua ollut. Ja niin kuin näitte edellisessä videossa, mä laitoin siihen tosiaan loppuun sitten vähän muutaman kuvan sieltä isän hautajaisista. Mut joo, meillä kuitenkin arki jatkuu ja ollaan kotiuduttu tänne uuteen asuntoon. Tää siis sijaitsee aika lähellä sitä vanhaa, että sillä asuinpaikkakunta ja alue ei niinku vaihtunut kuin ihan pikkusen. Siis tää on niin ihanalla paikalla tämä. Ja tää on myöskin siis vuokra-asunto. Vuokralla jatketaan. Ja niin kuin silloin kerroin joskus aikaisemmin, että tässä on tosiaan kaksi kerrosta. Tämä oli niin kuin kerrostalo nimellä, kun tätä mulle tarjottiin. Ja vuokratiedoissa luki 3 huonetta plus keittiö, tupa plus sauna. Mutta sittenhän mulla tuli ihan yllätyksenä, että täällä on siis yksi ekstra makkari. Eli periaatteessa mun niin kuin laskujen mukaan täällä on olohuone. Täällä on 2 makuuhuonetta ylhäällä ja 1 isompi makuuhuone alhaalla. Sekä meillä on 2 vessaa, 1 pikkuvessa ylhäällä. Alhaalla isompi kylppäri, WC plus sauna. Elikkä nyt mä seison tosiaan meidän keittiössä. Ja nyt jos mä käännyn tänne, täällä on tämmönen taso. Noin vähän nyt vilautan. Ja olohuone sit alkaa niinku tosta. Tää on varmaan jotenkin sitten ajateltu, että siis olohuone on ihan tilava, että kyllä mä niin kuin näen, että tää on 4 huonetta keittiö, mutta en tiedä. Mutta on kiva, että kun tässä kokkailee, niin voi silti seurustella sitten niiden kanssa, ketkä istuu niin kuin olohuoneen puolella ja tästä näkee suoraan telkkarin. Ja tässä on niin kuin jääkaappi hässäkkä ja sitten tuolla näkyy nuo rappuset, mitkä lähtee sitten tonne tyttöjen kerrokseen. No. Joo, mutta tämmöstä. Tää on tosi rauhallinen piha. Tänään mä kävin rustasta hakee kukkasia. Mä oon yleensä jo toukokuun alussa istuttanut kukkaset, mutta nyt kun tiesin, että tulee tosiaan tämä muutto tänne, niin oli ihan turha ostaa. Niin ostin nyt sitten noihin laatikoihin ja sitten äiti toi mulle viikonloppuna myös parit kukkaset. Mut kävin hakee pelargonioita vähän lisää, mutta nyt tällä kertaa otin poikkeuksellisesti jalopelargonioita. Mä kysyin sieltä rustasta, että kestääkö nämä suoraan auringonpaahdetta, nimittäin meillä on ihan aurinkoinen toi uusikin parveke, mikä on aivan ihanaa. Tai se on tavallaan etupiha, siitä tullaan sisään asuntoon. Niin siis aivan ihana. Et täällä on kaikille makuuhuoneet, täällä on aurinkoinen etupiha. Ja siis tässä on niinku kaikki, tässä on sauna, tässä on niinku kaikki mitä mä oon toivonut, että jos meillä joskus tulee olemaan, tai jos me niinku muutetaan siitä, missä me asuttiin, niin siinä olisi ihanaa, että siinä olisi nämä jutut, ja tässä ne kaikki toteutuu. Et kun miettii sitä vuodenvaihteen aikoihin, kun meille tarjottiin, ja se oli jotain ihan hirveätä, kun me käytiin kattoo, niin nyt tässä on niinku kaikki ja se, että on musta tosi kaunis. Mutta mä näytän sitten tarkemmin, kun mä teen sen esittelyvideon. Mutta tosiaan maanantaina mulla pitäisi alkaa työharjoittelu. Mä oon menossa
huonekalusisustusliike Vekeen harjoittelemaan 3 kuukaudeksi, eli mun kesä menee siellä. Ja mä odotan innoillani, tapaan uusia ihmisiä, uusia työkavereita, uusi työympäristö. Elikkä mä en oo sit sen helmikuun jälkeen tosiaan en oo hoitotöissä käynyt, en oo tehnyt hoitotöitä. Tässä on ollut tosi raskaita juttuja henkilökohtaisessa elämässä ja en tiedä olisinko pystynytkään tekemään hoitotyötä samanaikaisesti. Se, että mulla on ollut koulua, niin mun on ollut helppo myös järjestää tavallaan itselle sitten vapaapäiviä näiden käytännön asioiden hoitamiseen. Sitten kouluun kuului tämä Raksahallijakso, mikä oli viime viikon ja nyt tällä kuluvalla viikolla. Siellä on porukka, mutta mä tein semmoisen ratkaisun, että, tai juttelin opettajalle, että tämä Raksahalli ei tunnu omalta hommalta. Mä olin siellä siis yhden päivän. Ja totesin jo siinä, että mä en ole Raksalle menossa töihin, mä en tuu sitä tekemään. Ja kun mä tiesin, että mä oon menossa niin kun työharjoitteluunkin myymälään, niin musta tuntui jotenkin sitten turhalta, että mä jatkan siellä Raksahallissa. Niin mä sain sitten eilisenkin koko päivän, kun olin koululla, niin olin tietokoneluokassa ja sain sisustussuunnitteluohjelmaan tehdä niin kun tämän oman asunnon. Yritin hahmotella niin kuin pohjaa ja sitten lisään sinne näitä huonekaluja ja tein siitä pikkasen erilaisen, mutta tavallaan ajatuksella, että se on niin kuin meidän asunto. Ja tosiaan niin ensi huomenna enää koulupäivä ja sitten torstai, helatorstai vapaa. Perjantai meillä oli kans etäpäivä, oli jotain tehtävien tekoa, jos on rästissä jotain. Ja sitten maanantaina tosiaan sitten taas uusiin hommiin ja uusia juttuja tulossa, että ihan kiva avoimin mielin ja toivon, että se olisi ainakin työympäristönä semmoinen, missä viihdyn, että jotain muuta kuin hoitotyötä. Ja sitten vähän stressaavia ja surullisia asioita tähän muuttoon liittyen on tietenkin tämä meidän koira, että se on reagoinut tosi voimakkaasti, koko ajan seuraa meitä ja stressaa ja tämä asuinalue, mihin me nyt muutettiin tässä iltaisin, on aika kova tämmöinen mopoliikenne ja sitten tuolla kauempana kuuluu niin kuin autotietäkin, siis semmoista kovaa autopauketta ja Lunahan pelkää meillä näitä ääniä, niin sanotaanko, että me ollaan nyt tässä oltu kohta viikko tässä uudessa asunnossa, niin ulkoilut Lunan kanssa on jotenkin ihan mahdottomia, paitsi aamu varhain, kun ei ole paljon ketään tuolla ja sitten neille jätettiin yksin ensimmäistä kertaa, niin siis joo, pitäisi harjoitella varmaan sitä yksinoloa, mutta se, että kun se on tottunut, että meistä on aina joku kotona ja nyt sitten eilen kävi silleen, että me kaikki lähdettiin, mä lähdin kouluun, tytöt lähti kouluun ja täällä ei ollut ketään koiran kanssa, niin sitten kuulin jo naapurilta, että olihan se täällä pitänyt meteliä ja jyrsinyt portin ja yrittänyt ulko-ovesta niin kuin mennä, että siinä on aikamoiset jäljet, että et mä en tiedä, se on 6-vuotias. Se on tälleen, se on kun täällä on joku kotona, mutta sitten kun täällä ei ole ketään, niin ja siis toi niin kuin stressin määrä, että ei niin kuin feromoni ei auta, rauhallista musiikkia on laitettu. Kongi jätetään, kun lähdetään, että niinku viimeinen jättää sit kongin. Ja mä en niinku oikeesti, mä en enää tiedä, että meillä on tässä niinku myös vakavasti harkinnassa koirasta luopuminen, mikä tuntuu tosi pahalta. Ja niinku, Luna on ollut meidän elämässä kuitenkin 6 vuotta. Se on niinku perheenjäsen, mut sitten taas ei me, niin kuin me ollaan niin siinä sidottuja tähän koiraan ja sillä, että tavallaan niin kuin just se, että kun täällä pitää olla koko ajan joku, että en mä voi käydä koulussa, enkä mä voi käydä töissä niin kuin
rauhallisin mielin, kun mä tiedän, että se täällä stressaa ja sit mitä se tuhoo niin kuin seuraavaksi. Ja, et sanotaanko, että aika 6 vuoden aikana tässä Lunan kanssa, kun ollaan elelty, niin on tässä kaiken näköistä hänen kanssa jouduttu niin kuin sietämään ja kokeilemaan ja testaamaan ja nyt tuntuu siltä, että niin kuin kaikki keinot on jo kokeiltu. Että saa nähdä, että joudutaanko oikeasti sitten luopumaan hänestäkin tässä nyt vielä. Ja ihan koiran niin kuin omaa parasta ajatellen ennen kaikkea, että noillahan ei ole mitään väliä noilla porteilla ja kaiteilla ja tämmöisiä. Ne on kaikki semmoisia asioita, mitä pystyy korjata, mutta se, että kuinka, niin kuin, kuinka hyvä elämä niin kuin koiralla on, kun pelkää kaikkea ja stressaa ihan hirveästi, niin musta tuntuu, että jotenkin se elämänlaatu hänellä ei ole tällä hetkellä niin kuin paras mahdollinen, eikä ollut pitkä aikaa, että ei edes se vanhalla asunnolla, että jotenkin se on mennyt niin kuin koko ajan ne pelkotilat vaan lisääntyy nämä asiat, mitä se pelkää, kaikki kovat äänet, maton tamppaukset, mopot, autot, mitkä paukkuu, että niin kuin on todella sellainen niin kuin stressaavaa tämä asuinympäristö hänelle. Että jotenkin hänen niin kuin koko käytös on muuttunut tässä kolmen vuoden sisällä. Mut että tämmöstä vielä tähän käsiteltäväksi. No eihän me voida tosta luopua. Heippa taas kaikille. Nyt on... Oliko tässä nyt päivän välissä, kun mä viimeksi juttelin kameralle. Tuosta tosiaan mielessä oli tuo koirasta luopuminen, mutta sitten tultiin tässä toisiin ajatuksiin, kun oli yö nukuttu ja tilanne oli vähän rauhoittunut. Ja sitten juteltiin vielä kaikki asiat läpi ja no niin, nyt säpsähti, kun mopo meni vaan ohi. Ja tosiaan tulin kanssa itsekin sit toisia ajatuksia, että eihän me voida niinku luopua. Et se on perheenjäsen ja se on tosi iso päätös luopua koirasta. Ja että jos vähänkin tulee semmoinen olo, että ei, niin ei todellakaan sit ei kannata luopua, vaan vielä yritetään ja toivotaan, että Luna täällä rauhoittuisi. Ja sitten sekin, että me varmaan vähän niin kuin hätäiltiin, kun pitää antaa nyt koiralle aikaa, että tottua uuteen asuntoonkin ja näin. No mut joo, ihan hyvä. Tuli vähän ääneen sanottua noita juttuja ja pohdittua ja niin kuin ajatuksia esiin. Mä kävin tänään koululla pyörähtää. Mä olin siellä varmaan 3 tuntia taas sisustussuunnitteluohjelman parissa. Ja nyt sitten huomenna on vapaa, kun on helatorstai. Ja perjantaina meillä taisi olla kans etäpäivä ja maanantaina sitten työharjoitteluun. Mut tänään oli tämmönen lyhkäinen päivä ja nyt mä oon taas tuolla ruoanlaitossa, kävin kaupassa, kun tulin tuolta junalla ja sit piti vaihtaa bussiin, niin kävin siinä välissä sitten kaupassa. Ja nyt oon tekemässä ruokaa, niin mennäs kattoo, mitä tänään syödään.